Lace your heart with mine. Let your sleeping soul take flight. Take me through the night. Down, down, down by the river. Down, down, down by the river. In morning fog, mist will lead where you belong. Sweep me off my feet. Down, down, down by the river. Se oli pitkä ja taistelun täyteinen päivä. Oli kyllä. Jos näin vielä yhdenkin punahatun, niin... No, punahatut on itse asiassa varsin miellyttäviä, mutta ne knollit, siis tuli käytettyä kaikki spellslotit siihen ja ne on vasta suhteellisia olentoja. Sotkusta puheen ollen, missä se meidän muu kvartti luuraa? Eikä nyt veren ja limaa ja tuhkaa ja kaiken muun sotkun pesemisessä näin kauan mene. Mihin ne jäivät? No, ehkä ne jäi ihailemaan vähän niinku maisemia sinne joelle. Täällä Verunissa on kyllä tosi nätit maisemat, että ei tässä varmaan mitään pahaa ole tapahtunut. Ei kai sen tää. Jahas. Tämän takia minä en ole ennustava velho. Tuo ei lupaa mitään hyvää. Mitäs, Misora, sinä olet vailla, Ville ei ole täällä. Minä tiedän oikein hyvin, että Will ei ole täällä. Hän on valitettavasti onnistunut pettämään minut siten, että hän ei ole suorittanut erästä tärkeää tehtävää, jonka minä olen hänelle antanut. Tärkeä tehtävä. No, miksi pyydestään pyllillä? No, koska hänet on tietysti pitänyt laittaa jäähylle silloin, kun hän on ollut tällainen epäluotettava Warlockin pentele. Jaha, ja vai niin. No, miksi tämä on meidän ongelma? No, Niin, miksi sinä päästä pyliä jäähyltä hoitamaan tämän asian? siis ei se demoniyhteiskunta sillä pyöri, että päästetään vain tämmöiset petturit ja ikävät tyypit aina pois jäähyltä silloin, kun niitä tarvitaan. Tietenkään. Aivan. No niin, tietysti niin. Mutta edelleenkin, miksi meidän pitäisi välittää siitä, että Will on jäänyt? No, Shadowheart. Jos Misora nyt päättää, että hän vie Pylin avernukseen, niin meidän partista on yksi potti auki. Ja sit meidän pitää ottaa Leisel mukaan tää seikkailu. Ja haluutko sitä? Juu, ei, joo. Mitä sinä haluat, Misora? Voi, tämä erityisen tärkeä tehtävä on tietysti cosplay-deitin järjestäminen. Cosplay-deitti. Minä olen kuullut siitä. Siitä puhuttiin Waterdeepissa velhokoulussa ja se on vuotuinen rituaali, jolloin maailmojen rajat hämärtyvät ja kaikenlaiset olennot ovat ottavat siihen osaa. Ehkä pitäisi itsekin mennä. Joo, sinulla oli se jumalallinen eksä, kiitos. Tämä tarina on kuultu. Arvaakaan, kuinka monet kuolevaiset ja kuolemattomat ovat valmiina myymään vaikka ja mitä vaan sen takia, että löytäisivät jonkun oman söpön pikkuparinsa. Mutta koska Will ei ole täällä, niin minun pitää luottaa tämä tehtävä nyt teille. Jahas. Ja tarvittavat tiedot löydät tästä. Minun loitsukirjani! Niin. Jaha. Voi, pitäkää hauskaa. Se meni verellä kirjoittamaan mun loitsukirjaan. Mä ainakin toivon, että mä oon verta. Juu, ei mietitä mitä muuta se voisi olla, jos veri on se parempi vaihtoehto. Noniin, okei. Minä nyt vähän luulen Shadowheart, että Sharin temppelissä ei tämmösiä juttuja. Juu, ei, meillä ei deittailla. Meillä on kipua ja tuskaa ja ikuista pimeyttä ja se kärsitään yksin noniin. Sinä olit opiskellut tätä asiaa, niin kerropa nyt sitten, että mistä on kyse. Kirjoitin tästä kerran torissani ja Tara oli siinä mukavasti apuna, mutta Cosplay Dateissa on 4 osallistujaa, joista 1 on kysyjä ja hän istuu tässä näin. Kysyjällä on 2-4 kysymystä, joiden avulla hän erottelee vastaajista, jotka istuvat sermin tällä puolella. Tässä istuu vastaaja A:ksi nimitetty, tässä on vastaaja B:ksi nimitetty ja tässä on vastaaja C:ksi nimitetty.
Mutta miten sitten näkevätkö nämä kysyjä ja vastaajat toisiaan vai millä perusteella tämä? Varsin tarkka kysymys, Shadowheart. Ei, Cosplay-Dateissa ulkonäöllä ei ole väliä, joten nyt kun me tehdään tämä täällä meidän leirissä, niin sinä voit aina viedä sen meidän kysyjän vaikka tuonne hetkeksi piiloon, kun minä summonoin ne vastaajat tästä kirjasta ja tuot kysyjän sitten tänne takaisin, kun kaikki vastaajat on täällä. No niin, tehdään. Ei kai niin sinulla on siellä sitten ilmeisesti nimiä listassa. Minulla on nimiä listassa ja täällä on myös ohjeet siitä, että kun kysyjä on 2-4 kysymystä kysynyt, niin kysymme häneltä, että haluaako hän A, B vai C, joilta on nämä kysymykset kysytty satunnaisjärjestyksessä. Eli hän valitsee yhden. Kyllä. Yleensä täällä on jotain poikkeuksia, mutta katsotaan niitä sitten tapauskohtauksissa. Ne on aika harvinaisia. Ei me semmoisia. Ja kun onnellinen pari on löytynyt, ensin me tietenkin kysytään sitä kysyjältä, että kenet hän haluaa. Hän vastaa vaikka, että C. Niin se olisi liian helppoa, jos me vaan tuotaisiin se tänne. Tämän mukaan meidän pitää sekoittaa kysyjät ennen kuin vastaajat, ennen kuin kysyjä ne näkee. Tähän on varmasti joku todella fiksu maaginen syy. Ei saa sekoittaa maagisia asioita, siitä tulee vaan huonoa. Ja kun kysyjä on löytänyt sen, kenet hän ikinä valitsikoon, me lähetämme onnellisen parin palkintomatkalle. Tai nämä on Misoron valitsevia, niin nämä voi olla aika mielenkiintoisia matkoja. No. Ja täällä sanotaan ohjeessa, että ne 2, joita ei valita, niin ne voi mennä vaikka Shares-Karessiin hukuttamaan murheitaan tuoppeihin ja muihin asioihin. Kyllä. No niin. Eli eikö me pistetä täältä nyt sitten ensimmäinen kierros käyntiin ja... Joo. Meidän ensimmäisen kierroksen kysyjämme on Real Sutcliffe sarjasta Backblood Butler. Ja hän kuvailee itseään tyylikkääksi, karismaattiseksi, elegantiksi ja Grim Reaperiksi. Mielenkiintoista. Aplodeja riitetään. Ilmeisesti sinäkään et tuli damakea, kun tuosta suoraan nuotion läpi kävelit. Aika kova temppu heti tähän alkuun. Mennäänpäs me tonne nyt sitten uudestaan. Ja taas se menee siitä. Mä olen kateellinen näille. Au! Kyllä se on oikea tulta. Ja meidän vastaaja Aamme on Laius Stoden sarjasta Dungeon Meshi. Ja hän on intohimoinen, fiksu ja hieman hömpä. Aplodeja henkilöä. Ja kerrohan istuva tuohon ja kerrohan mitä toivot täältä löytäväsi. Ootko sä paladiini? No virallista. Ei mulla ole mitään ideaa. Ei mulla ole mitään ideaa. Mulla on tää söpö kaveri tässä mun taskussa, jo mä vähän mätkin juttuja, ja sit mä syön ne. Se on niinku periaate. Melkein voisi olla paladiini, mutta ehkä enemmän barbaari. Mä mietin Viperia. Sekin voisi toimia. Se olisi aika. Kätevä. Meidän vastaajamme on Shota Aisava sarjasta My Hero Academia. Hän on viileä, etäinen ja rento. Kerrohan sinä, mitä toivot täältä löytäväsi? En mä oikein tiedä. Mun työkaveri haastoi mut tänne, niin en mä oikein tiedä, haluanko mä olla täällä. Olemme kaikki joskus tilanteissa, jossa me halua olla, että jossa tuntuu, että olemme vain pahamielisten olentojen sätkynukkeita. Jotain sinne päin. Meidän vastaaja Seemme on Sampo Koski pelistä Star Rail. Hänellä on silmää kaupanteolle, hän on aika epeli ja trashy in a classy way. Kerrohan, mitä toivot täältä löytäväsi? No, bisneskumppania. Bisneskumppania. Millaista bisnestä? Onko se kirjakauppaa, taikakauppaa, asekauppaa? Mä en oo vielä päättänyt, mutta business kuin business. Kaikki käy. Kunnianhimoinen kaveri. Kunnianhimolla pääsee pitkälle.
A, B, C, me olemme valmiita. Toivottavasti Shadowheart ei ole hukannut sitä meidän kysyjää. En toki, täällä me tästä olemme. Ja kertoisitko sinäkin vielä, että mitä sinä toivoisit nyt löytäväsi tai saavasi tästä rituaalista? No, ensinnäkin Will sanoisi, että mä joudun paperitöihin, jos mä lopetaisin häirintää. Mutta eihän nainen nyt voi ikinä olla yksin, vai mitä sanot? Minä mietin tätä kysymystä hetken aikaa, niin jos sinä sillä aikaa kysyt ensimmäisen kysymyksen. Okei, no ensimmäisenä kysymyksenä, ootteko te ihmisiä? Tämä saattaa olla olennainen tieto. Mitä tähän vastaa kysyjä B, oletko ihminen? Kyllä kun mä peilistä katsoin aamulla, niin kyllä mä mun mielestä aika ihmiseltä näytän. Et näytä myöskään kanalta tai kissalta, niin Kiitos. entäs C? No jos rahasta puhutaan, niin mä voin olla sulle vaikka koira. Jostain ne kolikot on saatava. Ja mitä sanoo A? No siis, valitettavasti, mutta tiedätkö kuinka siisti olisi olla hirviö? Siis mä voisin valita, mulla voisi olla häntä tai mulla voisi olla siivet. Mulla olisi 3 päätä. Siis mä voisin maistaa itseäni. Minä ymmärsin sinua tuohon viimeiseen kommenttiin asti. Jep, sama. Olisi se hauskaa olla vaikka lohikään. Minä en ole vieläkään saanut päätettyä sitä, että onko naisen hyvä olla yksin vai ei, niin kysy sillä aikaa toinen kysymys. Okei, no toisena kysymyksenä tärkeä kysymys. Mitä mieltä olette naisista, joilla on asena moottorisaha? Mielenkiintoinen valinta. Mitä tähän vastaa A? Mikä on moottorisaha? Validi näytös tuokin. Minäkään en ole koskaan kuullut semmosesta. Mun mielestä se olisi aika siisti hirviö, eikö se olisikin? Eikö se olisi? Mitä sanoo C? Voisiko toistaa sen kysymyksen? Voiko kysymyksen toistaa? Totta kai, mitä mieltä te olette naisista, joilla on asena moottorisaha? Moottorisaha. No, minä olen ollut lapsen likkana ja sillä lapsellakin on jonkinlainen sahavehe, niin eiköhän naisillekin se sovi. Ja mitä vastaa B? Miksi se pitää olla moottorisaha? Eikö sulla ole taitoja? Eikö ole niinku mitään muuta? Moottorisaha on mun mielestä aika tylsä. Ja oliko sinulla vielä 3. kysymystä? Mulla on vielä 2 kysymystä. No niin, antaa Okei. palaa. Oletteko te valmiita taistelemaan kuolemaan asti? Jos te ootte, niin sit me voidaan ottaa semmonen 1 vs 1. Vai että PvPtä? No, mitä sanoo B? Mikä se kysymys oli? Oletteko valmiita taistelemaan kuolemaan asti, että silloin voidaan ottaa 1 versus 1? En mä jaksaa. Miksi pitää niinku kuolla? No, kun mä nukun, niin kyllä mä oon vähän kuollut, mutta... Ehkä sinäkin tarvitset sellaisen pitkän levon yön yli, kun Joo. leiri aterian jälkeen. Sä oot antanut mulle uuden näkökulman. Kyllä me ehkä voidaan sitten taistella. Mitä sanoo A? No, edellisen kerran, kun taistelu johti kuolemaan, mulla oli vähän liian nälkä, niin ehkä mun pitäisi nyt syödä olla ennen sitä, mutta mä en nyt tiedä millä tasolla mä oon tätä dungeonia täällä, kun tää on vähän erilainen ympäristö, mutta kyllä mä oon valmis, jos mä kohtaan taas mun siskon, niin taistelee kuolemaan. Siis spell-slotit ei lataudu, jos ei syö ja nuku välillä, niin... Long restit on tärkeää. Kyllä. Ja mitä sanoo C? Kuolemaan asti. Jos mä vaikka tsemppaan sua sieltä takaa. Se tuki onko tuohon You tähän? go. Ja vielä viimeinen kysymys. Kyllä, okei. Nyt tulee tosi tärkeä kysymys. Mikä on teidän lempiasuste tai vaatekappale? Mitä sanoo A? Lempiasuste tai vaatekappale? Siis mulla on tää, joka ei ole todellakaan hirviö, joka on mun taskussa, mut kenske, josta on näköjään lähtenyt vähän
silti. Niin se on ihana, se on paras ystävä. Tämmönen pikku. Saatko siis? Saat seistä hetken. Täällä vaan näyttänyt sinne. Yes. Aika kiva, onko se taikamiekka? Mitä sanoo B? Mun makuupussi. Se on siis ehdottomasti paras. Jos se olisi mulla mukana, niin mä pistäisin tähän. Mitä sä puhut? Sä oot ihan niinku mun oppilaat. Mä en jaksa. Seuraavaksi sä meet johonkin sotaan ja sit mä joudun taas niinku... Jännää nähdä, että traumaa. joku heittää Natural 1 tuolla tavalla. Ja mitä sanoo C? No, minä tykkään yleensä antaa lahjoja. Ne ovat hyvin räiskyvän räjähtäviä ja se on minun oikeastaan lempiesineenikin. Valitettavasti minulla ei ole mukana antaa sitä. Se on sellainen kaunis ruusuinen suklaarasia. Juuri sinulle. Räjähdykset tulee liian lähelle kotiin, ei kiitos. Mut siinä taisi olla 4 vastausta. 4 kysymyksiä. Ja kyllä mielenkiintoisen oloisia ehdokkaita. Oletko saanut tehtyä päätöksen tässä? Mitä jos mä en halua ketään? Minä vähän epäilen, että nyt sinun täytyy joku viedä tästä lavalta pois, mutta mehän emme kysele sitten, että mitä te siellä palkintomatkalla teette, että sen voi unohtaa jonnekin narikkaan tai jotain. No, B. Selvä. Tuliko se vastaus? Tuli. Oliko se B? No. Hypätkääpäs, sekoittakaapas, vaihtakaa paikkaa. Ei tää tästä liian helposti. Nää voin ottaa sen kapulan. Kuka heistä lienee B? Paljon se B? Oikein. Sääntöjen mukaan Misora on kirjoittanut, että te 2 saatte mennä Shares Karessiin hukuttamaan murheitanne Simaan ja ihmisseuraan. Tai hirviöseuraan, niin tällä lukee. Tuonne noin. Ja käynnistä. Tervetuloa uudelleen. Menkää. sääntöjen mukaan teidät lähetetään palkintomatka numero 1. Misora on nämä valinnut. Varmasti todella mukavia ja leppoisia. Palkintomatka numero 1. Circus of the Last Days. Multidimensionaalinen viihdesensaatio kutsuu onnellista paria. Tarjoamme teille patsastaidetta, Druidin ennustuksen suhteestanne ja tappavan hauskaa stand-upia. Kuulostaa todella lupaavalta. Onneksi olkoon. Voitte poistua jommalle Tuonne noin vaikka. Tai... Vai että sellainen rituaali on tämä. Tämä tuntuu niin väärältä. En minä halua laittaa niin kuin näitä sieluraukkoja jonnekin Misoran kirjoihin ja tuomita niitä. Jokin tässä on nyt väärin. No, ihanko tosi? Niinkö meinaat? Me suostuttiin tähän kyllä aivan liian helposti. Mä tiedän, että meillä on spellslotteja, mutta ehkä mä olisin heittää sitä tällä kirjalla tai jotain. Bonusaktionina. Niin se... No en kyllä tiedä. Noin pidurien kanssa jutteleminen on aina vähän riskaapelia hommaa ja siellä se taas tulee. Oi, mitenkäs teillä täällä sujuu? Kuule, Misora, miksi Yllin pitäisi hoitaa tämmöistä tärkeää ihmisuhrausrituaalia? Eikö tää olisi niinku parempi sun hoitaa tää itse, että... tai jotain? No, tämä kuuluu tietysti Vyllin tehtäviin, mutta koska siitä on sovittu hänen sopimuksessaan, niin eihän minä sitä nyt itse rupea tekemään. Ei varmana lue siellä. Minä luen. Tarkista vaikka. Onneksi tuli opiskeltua tätäkin kieltä. Onneksi tää on aikana. niin. Osaan minä lukea. Hyvä.
Sopimusehdot, sääntö 66.6. Varlokin on tarvittavissa vietävä patroninsa pyykit kuivapesulaan. Sääntö 420. Tarvittaessa Varlokin on pestävä patroninsa lemmikit. Kaikki 100. Ja ei, tässä on ihan miljoona. Tuossa on jotain. Päässä, joo. Sääntö 1125, kohta 75, lauseke ABC. Tarvittaessa Varlokin on pidettävä cosplay-deittiä, kerättävä sieltä sieluja patronille. Jos Varlok on estynyt, täytyy hänen partynsa se tehdä. Oi Will, onneton! Mihin sinä nimesi laitoit? No, siellä se lukee. Siellä se lukee. Kyllä, tämä sopimus on täysin verenpitävä, joten pitäkää hauskaa seuraavalla kierroksella. No, ei kai se sitten auta. Kaikkea sekin. Kuvittaa, että se on 17-vuotiaana tai jotain kirjoittanut jo tuo. No ilman. Tuli puremaan noin niinku. Onne pirut ole ovella. No niin, meidän on niin. Tehdään tämä, niin päästään Joo. lepäämään joskus päästään Misonosta eroon. Meidän toisen kierroksemme kysyjä on Arthur Morgan pelistä Red Dead Redemption 2. Hän kuvailee itseään lojaaliksi, ahkeraksi ja suorasanaiseksi. Ja me päästään taas poistumme ja kutsu sinä ne. Kysy siltä vaikka ensin, että mitä sä toivot täältä löytää. Mitä sä toivot täältä löytämässä? No mä eräsin tässä näin vasta ja en mä oikein tiedä. Musta tuntuu, että mä en kuulu tänne, täällä on vähän omituisia juttuja, mutta mun hevonen lähti karkuun. Ja mä oon nyt yrittänyt etsiä, sillä on 4 jalkaa. Se on erittäin hyvä tuntomerkki ja kuten sanoit, täällä näkyy omituista sakkia, niin tiedä vaikka se hevonenkin sitten löytyy. Mennäänpäs tuonne odottelemaan hetkeksi. Sinne menivät telttojen taakse. Toisen kierroksen vastaaja A, Balin Toaden, sarjasta Dungeon Messi, ja hän kuvaa itseään kiltiksi, taitavaksi ja epäitsekkääksi. Tulehan istumaan tänne, että tutun kuulonen nimi nyt kyllä. Ja kerrohan mitä toivot täältä löytäväsi. No, mä oikeastaan vaan tulin tänne, kun mä seurasin mun veljeä. Sukulainen. Se äskeinen barbaari fighteri. Kai? Ne oli se hauskoja. Siis mä tykkään monstereista. Joo! Aivan ihastuttava nuori mies. Ja. Vastaaja B on Bayonetta, sarjasta Bayonetta 2. Ja hän kuvaa itseään itsevarmaksi, hurmaavaksi ja motheriksi eli äidiksi. Istukaahan vaan siihen ja oho, se oli niin, että koko tanner tömisi, että henget pitävät teistä. Mitä toivotte täältä löytävänne? No, minust vedettiin tänne jonkun jumalan kautta. Ja ajattelin, että annan hänelle köniin sitten myöhemmin. Minullakin on Jumala, joka kanssa olisi asioita selvitettävänä. Paljonko maksat? Tämä on henkilökohtaista. No, Se on, kato mun ex. mitä sillä on väliä? Ei sillä varmaan kaikille olekaan. Ja vastaaja C on Prinssi Oak, sarjasta The Folk of the Air. Ja hän kuvaa itseään hurmaavaksi, metkuilevaksi, mutta vankaksi. Istukaa siihen. Ja mitä te toivotte täältä löytävänne? No alkaa noi puutarhajuhlat vähän käydä tylsäksi, kun muut kaikki vaan haluu viedä valtaistuimen mun siskolta ja mä en halua flirttailla vaan niitten kanssa, mä voin siskeni selkään, niin mä tulin vielä etsiä jotain oikeasti hauskaa. Toivottavasti tämä on viihdyttävä kokemus. Ja me olemme täällä valmiita. Ja ole hyvä, istu siihen ja suoraan asiaan. Ensimmäinen kysymys. Joo, no siis
Täällä piti etsiä jotain romanssia vai? Romanssia, rikoskumppania, ystävää, ihan saat etsiä mitä haluat. Hevosia? No, minä en tuomitse, teillä on hevosen kanssa varmasti erittäin tärkeä ja merkityksellinen suhde. Joo, no, kai mä tässä voi jotakin näiltäkin kysyä. Ootteko te eläinihmisiä? Etenkin niinku hevosihmisiä. Mitä tähän vastaa B? Oi, ollaan sitä tultu ratsastettua vaikka millä. Mitä vastaa C? No, on sitä itselläkin oma hevonen, että kyllä niiden kanssa toimeen tulee. Sisko näyttää kissalta, isällä on peuran jalat, että kyllä sitä eläintä kun toista, niin sillä mennään. Ja mitä vastaa A? Kyllä, mä sanoisin, että mä oon ihan hyvä eläimien kanssa. Siellä oli varsin lupaavan kuuloisia tyyppejä. Toinen kysymys. Joo, tässä ei nyt hevosaiheisia, älkää ottako väärin, mutta mikä on bravuurinne keittiössä? Mitä sanoo A? No oikeastaan mä en oo sen kun tehtävän kokata, niin mä en oikein kokkaa. Meidän tiimissä on yksi toinen, joka tekee sen. Se on tosi hyvä. Mitä vastaa C? Samaistun tähän. En paljon itse joudu kokkaamaan. Palatsissa on kokkeja, mutta kyllä mä osaan mozzarella-tikkuja tehdä. Ja mitä vastaa B? Minä keittiössä. Joo, no mozzarella kyllä en tiedä mitä ne tikut on, mutta yleisemmin meillä päin niitä ei kauheasti syö, ne kasvaa niissä puissa. Mutta Se kuulosti ainoalta suunnilleen syötävältä asialta. Niin. Kolmas kysymys. Tässä tällaisena villilännen miehenä aina matkalla ja jos nyt te kumppania pitäisi etsiä, niin haluaisin tietää, että minne haluaisitte asettua aloillenne. Mitä vastaa C? Vai että asettua? Mä ajattelin, että pidetään vaan hauskaa ja mennään minne tuuli vie. Vaikka jos tulee kylmä, niin sitten vähän lävitellään. Mitä vastaa B? Asettua aloilleen. Tämä on vähän sama kuin se keittiö kyllä. Koita pysyä perässä, Hani. Ja mitä vastaa A? No, mä oon seuraamassa mun veljeä sen matkalla, niin mä en oo oikein miettinyt, että minne mä haluaisin asettua. Eli tässä nyt on 4 ihmistä, jotka kukaan ei halua asettua aloille. 5. Geelistä en ole ihan varma. Minä haluan omaan torniin, siellä on se minun Tressym-taro odottamassa ja oma kirjasto ja... Ei me nyt varmaan sinua olla kuitenkaan tänne Midoran reissuun lähettämässä. Oliko sinulla vielä lisää kysymyksiä vai onko meillä päätösten aika? Mun pitäisi kyllä lähteä sitä hevosta etsimään. Olihan tää nyt ihan hauskaa, mutta se hevonen on siellä vielä. Ota noista joku mukaan. Niin 2 silmäparia on parempi kuin 1 ettei hevosta. En kyllä tiedä, että... Mitä? Polle? Ei, anteeksi, nyt on, ottakaa. Tämän jätät, kiitos. Tuossa. Postinumero, jos tulee jotain. Varsin vallikkaasti. Aivan niin kuin ei olisi pitänyt mennä. Täällä lukee pienellä brandilla, että jos näin käy, niin te saatte kaikki mennä tälle palkintomatkalle lohdutusmatkana yhdessä, kaikki 3. Miltä se kuulostaisi? Minnekäs he ovat menossa? Palkintomatka numero 2, tällä kertaa 3 lohdutus...
Onneksi Astarion ei oo täällä. Palkintona matka 2. Casadorin tanssiaiset. Baldur's Gatein kerma kokoontuu näihin pippaloihin. Pukuloistoa, öitä, jotka eivät unohdu. Nämä karkelot jatkuvat lähes ikuisesti. Pitäisikö teillä antaa valkosipulia ja varmakuvaa? Joo. Mikä tuolla on meidän tarvikelaatikko? Ilmeisesti he löysivät toisensa ja... häppäriä. Sillä oli jotain. Mikä on postinumero? Shadowhearts. Okei, sitä vaan hakea. Okei. Joo, älä kerro Shaarille. Tämä on muutenkin vähän... ikävä tilanne. Minä en pidä siitä, että minua joku demoni pomputtaa ja käskyttää. Ainoastaan Lady Shar saisi käskyttää. Lady Shar saattaa olla vähän mustasukkaista sormia, niin mä en taida sinun uskontosi sopia. Ei tämä kovin miellyttävää minustakaan ole. Se minun kirjani on ihan pilalla. Se oli hei, sinä olet käynyt kouluja ja olet kuulemaan fiksuja, filmaattinen ja kaikkea. Minäkö? No... Fiksu kyllä, mutta minä... Minun karisma on -5. Unohda se edellinen. Joka tapauksessa... osaisitko sinä vaan pyytää, käskeä, misoraa vaan menemään? Vois unohtamaan koko tämä... humputus? No voin minä olla niin, että... Please. Ei, hei, minulla saattaa olla tähän sopiva taikaesine. Tämä on kaosnoppa. Minä ostin sen tuolta taidekujalta aikaisemmin tänään. Tätä kun heittää, niin onnistuu melkeinpä missä vaan. Miksi melkeinpä missä vaan? No koska sitten jos heittää jotenkin todella huonosti, niin sitten kaikki menee erityisen jännittävällä tavalla. Mä elää syö sitä! Suoli vielä tukkoo, herra. Se on minun ongelmistani pieni. Anteeksi, siinä oli vastustamatonta taikaa. No niin, mutta joo, ei, elää syö minun noppaa kuitenkaan. Hoittelen tämä minun Netflix-arkin tässä rinnassa. Se on kyllä. Minä jotenkin kuvittelin, että Misara olisi tässä vaiheessa tullut taas kettuilemaan, mutta oikeastaan ehkä parempi, että siellä se nyt on sitten. Niin, menikin sanolla. Siinä paha, missä mainitaan. Niin. Teidän sekoilua olisi kyllä niin hauska katsoa loputtomiin, että... Mites teillä täällä oikein menee? No me saatiin sulle 2 sielun sijasta nyt 3, eli niitä on ehkä nyt 5, että eikö se jo riittäisi? Voi. Minä luulen, että sinä olisit tollaisena velhon kempeleenä hieman fiksumpi, eihän se riitä ollenkaan. Ja tänne ilmestyy juuri lisää. Ja mitä ihmeen hevostelua teillä edes täällä on ollut? Ei mitään hevosten sieluja tietenkään lasketa mukaan. Joten siellä saattaa olla tulossa vielä lisää yllätyksiä. Aha, voi että onpas tämä mukava. No ei kai tässä auta kuin jatkaa sitten. Niin, sen sijaan, että te täällä juonitte jotain omia pikkujuttujanne, niin ehkä te vaan hoidatte sen kunnolla kotiin, eikö niin? Eikö niin? Kyllä saa tarjota meidän seuraavan kerran, kun me mennään. Joo, kyllä. Joo. Me laitetaan se kärsi. Me laitetaan se kärsi. Ei liikaa, mutta ei. Vähän. Okei, vähän. Kierros 3. 3. kierroksen kysyjä on Juliet Saaling sarjasta Lollipop Chainsaw. Hän kuvaa itseään ihkuksi, cheerleaderiksi ja hän vihaa zombeja. Inhaan zombeja syvästi. Mitä olet hakemassa täältä? Ensinnäkin, oh my god, sulla on niin ihkut hiusten lisäkkeet. Hei, tämä on ihan siis itse kasvatettua. No, sorry. Mut anyways, mullahan siis on poikaystävä, mut se on pelkkää päätä, niinku kirjaimellisesti. Ja sit mä yleensä pidän sitä tossa silleen niinku mun mukana, mut täällä ei saa kantaa mestattui päitä. Siis voiko sä uskoa? Onpa kyllä hämmentävää, en voi ymmärtää. No mut anyways, sit mä näin, että täällä on deitti ja mä olin silleen, että oh my god, mä voin löytää seuraajalle jolle kokonainen kroppa. Selvä, se on kriteeri, se on sekin. Siirtykäämme taas tuonne odottelemaan hetkeksi ja juu varo sitä nuotiota, se on kuumaksi. Tosi vaarallista, teidän pitäisi varmaan sammuttaa toi. Kroppaa
varmaan ihan hyvä kriteeri kumppania valitessa. Kaiket. Katso taas. Kyllä tää on varmaan jotain verrata edelleenkin tähän. Vastaaja A on Angel Dust sarjasta Has Been Hotel. Hän kuvailee itseään ennaltaehkäisevästi puolustautuvaksi ja flirttailevaksi. Ehkä se on parte. Istukohan siihen ja kerro, mitä toivot täältä löytäväsi. No, en mä ehkä suoraan sano, mutta ois ihan kiva joku saada joku hallikaveri. Onko teillä kumppani? Joo, tässä on mun possu, sen nimi on Fat Nuggets, jos sä kosket siihen, sä kuolet. Lavial. En minä tietenkään koske ilman hänen tai sinun lupaanne, että... Oho, tämä tuli vähän äkkiä. Seuraava kysyjä B on Ralsei pelistä Deltarune. Hän kuvaa itse ujoksi, herkäksi ja viisaaksi. Istukaahan vaan tähän ja... Kertokaa, mitä te toivotte täältä löytäväni. No, toivoisin löytäväni ystäviä. Luotettavat matkakumppanit ja ystävät ovat elämän suola. Nimenomaan. Toivottavasti niitä löytyy. Vastaaja C on Shiver pelistä Splatoon 3. Ja hän kuvaa itseään tiikkuuden johtajaksi, rauhalliseksi ja pragmaattiseksi. Tähän voi istua jo. Kertokaa, mitä te toivotte täältä löytävän. No, mulla kävi vähän niin kuin sillä tavalla, että mulla oli pari kumppania, joiden kanssa mä normaalisti kävelen näissä ympyräissä niin sanotusti. Mutta Fry päätti, että mä en vieläkään ymmärrä miksi, että solo-ura on hyvä ajatus tähän hetkeen. Ja mä en ymmärrä, mikä Big Maniin tuli. Mutta hän jostain syystä rupesi tähän podcast-hommaan, mihin kaikki isot miehet on nykyään ryhtynyt. Ja mä en täysin ymmärrä sitä itse, mutta hyvä niille, joten en mä tiedä, tuunko tänne kompensoimaan, mutta mä toivon, että se ei ole kompensointia tässä hetkessä vielä. Olen kuullut podcastin kiroussa saa ihmiset puhumaan itsekseen useita tunteja putkeen. Ja se nimenomaan siinähän on, koska Big Man ei voi sanoa mitään muuta kuin ai. Mutta ihmiset silti kuuntelee. Kikkinen kirous. Ehkä löydät jostain klerikin tai jonkun, joka osaisi auttaa sinua. Me olemme täällä valmiita. Voidaan keskustella siitä kirouksen poistamisesta sitten jossain vaiheessa myöhemmin. Ja niin. Kysyttävää näille ehdokkaille. Okei, ensimmäinen kysymys, että jos nyt tapahtuisi silleen, että zombi hyökkäisi tosi älyä tiedän, niin kuinka hyvin te pystyisitte puolustamaan itteenne? Mitä vastaa tähän se? No siis, mä en ole aivan varma, mikä tää zombie-konsepti on loppujen lopuksi. Mutta jos se on yhtään mitään, niin kuin silloin kun tapahtuu Big Run ja ne salmonit vetää lävitse koko Splatsvillestä, niin mä sanon sen verran, että tää pääjalkainen ei tule jäämään jalkoihin. Mitä vastaa A? Zombi, muru, I've seen worse. Mut, mä asun, mitä sanotte, Manalassa? Joo, okei. Voin sanoa, että siellä on parempaa, mut kyllä mä osaan puolustautua. Kyllä mä sanon, että mä oon hyvä mun käsistä. Ja mitä vastaa B? No, voiko niille jutella? Mä en oo oikein kauhean tappelia. Mä osaan kyllä parantaa. Epäkuolleet eivät ole tunnettuja keskustelutaidoista. Yleensä ne on vähän silleen ja jos sitä ymmärtää, niin ehkä. No, niin. Epäkuolleista pitää kyllä yleensä hankkiutua eroon mahdollisimman nopeasti, tehokkaasti. Toinen kysymys. Okei, tää on nyt vähän silleen hypoteettinen, mutta tää saattaa kyllä tapahtua, että jos sua vaikka purist zombi, niin saisiks mä ehkä mestata sun pään ja pitää sitä asusteena?
Kuulosti hyvältä siihen mestaamiseen asti, mutta... Mitä tähän vastaa A? No siis, kyllä mulla olisi vielä pari työkeikkaa, jos mä tarvisin päätä. No siis, jos mä nyt kuolla kupsahtaisin, sitä ei tapahtuu. I'm already dead. Mut, I guess. Mut, pidä huolta mun hiuksista. They're gorgeous. Kiitos. I got you, girl. Mitä vastaa B? Pääni, no jos nyt ensin keskusteltaisiin ja sitten mentäisiin tähän mestaamiseen. Ja mitä vastaa C? Mä en nyt ole aivan varma, onko tää jonkinnäköinen metafora, mikä ei ole ehtinyt Splatsvilleen asti. Mutta toisaalta mä myös käytännössä tykkään käyttää asusteena mun vihollisten katkenneita lonkeroita, niin ehkä mä en ole kukaan tuomitsemaan. Mielenkiintoista muotia. Siis no worries, te olisitte yhä hengis, mut you know, te olisitte vaan pelkkää päätä, niin kuin se mun poikaystävä. No mut sit... Seuraava kysymys. Sitten kolmas kysymys. Mitä mieltä te olette tytöistä, jolla on aseena moottorisaha? No kai se on sitten relevanttia tässäkin tilanteessa. Minä haluan nähdä tällaisen moottorisahan, mutta mitä vastaa B? Se olisi kyllä varmasti hienoa. Chris joskus kertoi siitä, se laitetaan päälle silleen. Ja sitten se vaan tärisee ja katkoo paikkoja. Kuulosti pelottavalta, eikö? Mitä vastaa A? Tyttö. A. Ai niin joo. Sorry, mä on miehiin. Mut jos sä maksat, niin I guess. Mut moottorisa ei se oo paha. Girl, mulla on 8 kättä, joka No. Ja mitä vastaa C? No ottaen huomioon, että tää yksi mun vanhemmista kumppaneista, Fry tykkäs käyttää splat katanaa most of the time. Ja se on käytännössä mun ymmärtääkseni niinku tää teidän moottorisaha. Iso plussa. Lisää kysymyksiä. Ei, ne oli siinä. Tehokasta. Siinä tapauksessa oletko tehnyt päätöksiä? Jaha! Kuuliks mä oikein, että sulla on moottorisaha? Joo, se on pinkki. Onks sulki moottorisaha? On, se on punainen. Oh my god, niin kuin sun hiukset, ne on niin ihkut. I know, mä värisin ihan itse tykkäät. Ne on oikeesti niin upeet. Voitko sä väriä munkin hiukset? Totta kai. Mennään! Meidän mikrofoninkin vielä. No niin, tämähän meni jännittäväksi. No kai me lähetetään nämäkin lohdutusmatkalle sitten, kun... No mutta hei, ajatellaan positiivisesti. He pariutui keskenään, niin ehkä tämä nyt sitten jollain tavalla auttaa taas tuon yhden sarvipään. No, tämä menee tosi kummalliseksi, mutta te pääsette lohdutusmatkalle Palkintamatka 3. Toivottavasti se nyt on edes jotenkin miellyttävä. Palkintamatka numero 3. Envögotasin kruunajaiset. Teille on varattu aitiopaikat koko Baldur's Gatein historian tärkeimpään tapahtumaan. Miten se voikin olla näin täynnä itteensä? Älä! Kerro nyt loppuun ja... Teille on varattu tosiaan esitetty turvien paikat, se on turvallisin paikka koko Baldur's Gateista. Mitään pahaa ei voi tapahtua ja ruoka sisältyy hintaan. Tonne, noin. Hyvää matkaa. Tai mikäli tämä narsisistisen henkilön juhlavaisuus, niin mä voisin myös muodostaa Deep Cut 2.0. Mulla olisi tässä niinku 2 ja meillä löytyy visuaalia ja mä oon varma, että sä oot hyvä jossain. Te voitte jatkaa
you get from the goddamn solo career. Sitten tuolla matkalla ja... Joo, kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Keilo, oletko sinä? Minä kyllä pärjään. Joo, selvä. Kiitoksia teille. Voitte. Toivottavasti tämä ei aiheuta meille ongelmia sen Pirulaisen kanssa. Ei kai sentään. Oletko sinä? Et sinä kyllä nyt ole ihan... Minä kyllä tämä tästä. Täällä... Miksi tänne ilmestyy vielä jotain? Voi. Tässä alkaa olla jo voiton puolella, mutta ei vielä ihan lopussa kuitenkaan. Miksei? Ei tällä enää lue nimiä. No, koska te päästitte nuo muutamat sielut nyt menemään, niin meidän sielukiintiömme ei ole vielä täysin valmis. Joten meidän pitää hankkia muutama enemmän tai vähemmän vapaaehtoinen mukaan heidän tilalleen. Vai niin? Mistä sinä sitten kuvittelet, että me näitä vapaaehtoisia värväämme? Tuollahan niitä on vaikka kuinka paljon rajan toisella puolella. Vai niin? Jos minä viimeisellä voimillani teen vaikka valotaian, että saadaan tämä rajan valot päälle. Vähän jos saisimme valoa sinne. Jaha, no niin, nyt kuulepa. Kyllä tästä. Voi. No niin, hei. Hei. Kumisaappaat +1, riittääkö? +1. Ei sovi mun tyyli. Kiitos, Shadow. No niin. Ai niin, meidän piti kysyä varmaan värvätä ensin, mutta minä odotan tästä hetken aikaa siinä. Voit nuolla vaikka sitä saatosta. Käsiä ylös he, jotka haluavat. Siellä näkyy Jukka heiluvan tulevaan. No, otetaan hänet ensin, kyllä. Ja muut siellä rajan takana voivat antaa kannustavia aplodeja, että tämä on varmasti jännittävää tilaisuus. Rajan ylitys on erittäin jännittävää, kuljettiin. Tervetuloa. Kertoisitko, kuka olet ja miksi sinä osallistut tähän? Mitä sinä haluat? Draco Malfoy ja hankin joukkoja Harry Potteria vastaan. Aina on hyvä olla liittolaisia taisteluissa arkkivihollisten kanssa. Jos sinä... Tänne. Minä katkaisen nämä ja... Minä ei tarvitse katkaista ihan tähän aikaan. Kyllä. Saisimmeko valoloitsun hetkeksi vielä takaisin? Kyllä. Tarvitsemme 3 vastaajaa. Siellä valkoinen viuhka heiluu tulevaan tänne. Missä olet ollut? Sen sijaan kerro, että Astarion, miksi sinä haluat osallistua Misoran typeryksiin? Mä etin jotain tosi mehukasta seuraa, josta iltanuotiolla voi sitten ottaa vähän makupaloja. Mm-hmm. Aivan. Istu siihen sitten. Ja sitten vastaaja B siinä lähes edessä upeassa siniasuinen kyllä. Ja kerro toki kuka olet ja jaha. Oi, onko täällä tuttuja naamoja? Joo, mun nimeni on Rafael ja mä tulin etsimään vaihtelua. Mä olen nähnyt kovin itseni näköistä porukkaa mun toivon talossa ja vaihtelu vähän virkistäisi. Ole hyvä, istu siihen penkille B ja sitten vielä vastaaja C, upea kuningatar siellä parvella.
Joku ei tuttu tänne. Tervetuloa. Kerro, kuka olet ja mitä etsit tästä? Minulle ei ole annettu oikeaa nimeä, mutta minut tunnetaan pahana äidinä puolena tai ilkeänä kuningattarena. Ihanaa. Mutta jokohan se yksi on sen verran jaloilla, että hänet uskaltaa ottaa tänne. Oletko sinä räjähdysvaarassa? Ei näköjään. Yksi. Mahtava. Hyvä, niillekin jotain käyttöä. Siihen vaan niin. Nähdään taas pian. Toivottavasti ei. Mutta niin, onko teillä ensimmäistä kysymystä? Mitä sinä tykkäät velhoista? Erittäin mielenkiintoinen kysymys. Mitä siellä tykätään velhoista? Aloitetaan vastaaja C. Olen itsekin hieman taikaan suuntautuva, joten voisimme jakaa mielipiteitä ja reseptejä ja taikoja. Entäs vastaaja A? No kun ne vaan puhuu. Vastaaja B. No, velhoilla on kovin vahvat sielut, mutta mä en hirveästi perustanut sellaisesta tyypistä, jolla oli semmonen kruunu, niin mä vein sen. Siinä oli ensimmäistä vastausta. Onko seuraavaa kysymystä? Yksi sieltä kuulosti vähän lupaavalta muuta kuin muuta. Asutko sinä Tylypahkassa? Tai mitä sinä tykkäät Tylypahkan koulusta? Vastaaja A. Mikä on Tylypahka? Mä asun tosi hienossa kartanossa siis. Totta kai en missään kaduilla tai tällaisella huonoilla leireillä tai mitään semmoista. Se on varmaan taas joku toinen ulottuvuus. Entäs vastaaja B? No tommosesta paikasta mä en oo kuullut, mutta mulla on tosi kiva pleissi tuolla helvetin ylimmässä kerroksessa. Mä voisin niinku luvata, että siellä on paremmat pailut. Vastaaja C. En myöskään tunne paikkaa Tylypahka, mutta itse asun linnassa ja viihdyn eniten kellarissani. Että semmoisia vastauksia tällä kertaa. Olisiko kolmatta kysymystä? Oletko hyvä vai paha? Niin, mitenkä se on? Vastaaja B. Oletko hyvä vai paha? No, riippuu kysyjästä, mutta jos tälle henkilökohtaiseksi mennään, niin eikö hyvyys ole aika tylsää? Entäs vastaaja C? Omasta mielestänihan olen vain upea yksilö, mutta muiden mielestä taidan olla ilkeä. Vastaaja A. No, mut on usein luokiteltu pahaksi, mutta mä voin yrittää olla hyvä sulle. Onko vielä yhtään kysymystä, jos se auttaisi päättämään, että kuka heistä lähtee mukaan? Ja... Osaatteko tehdä loitsuja? Vastaaja A. No jonkinlaisia ehkä, mutta ei semmoitteita turhia pelhotaikoja. Vastaaja B. Joo, kyllähän niitä pari osaa, että semmonen kiva vähän räjähdysmäinen muodonmuutos on niinku semmonen, joka tekee muihin aika hyvin vaikutuksen. Ja vastaaja C. Erikoistun myrkkyomeniin ja taikajuomiin. Hyvin maagista porukkaa, tai no... Niin, maagista porukkaa tällä puolella, kyllä. Niin, mikäs näistä? Siinä oli 4 kysymystä. Kuka lähtee mukaan, A, B vai C? C. Sekoittautukaa siellä, me odotetaan vielä hetki. Jos vielä hieman sekoitutte siinä keskenään, niin päästetään. Joo, Keille ei ole nähnyt näitä vielä. Tule nyt katsomaan. Tämä. Ja sieltä kyllä. Täällä oli tuttuja. Joo, me
kans nyt ikävä kyllä. No sä tuut meille kohta takaisin. Joo. Mutta menkää te hetkeksi tuonne, niin me lähetetään nämä 2 palkintoa. Matka 4 ja... Palkintomatka 4... Ottakaa Rafael, otapa hetki. Koska musta tuntuu, että sulla on sormes pelissä tässä. Minä luulen. Mitä? Palkintomatka 4. House of Hope. House of Hope. Koko Avernuksen toiveikkain paikka. Reiluun hintaan. Voitte toteuttaa yhdessä villeimmätkin toiveenne. Älkää ottakaa mitään luvatta. Hinnasta saatetaan sitten lähtiessänne. Mä ihan varma, että Misora ja Rafael sopii tän keskenään. Minä olen ai sitten. Mä en tiedä, onko mä parempi vai huonompi, että Rafael sotti ehkä justiinsa Misoran rituaalin. Se voi olla hyvä, se voi olla huono asia. Mietitään sitä myöhemmin. Joo, menkää sinne House of Hopeen. Rafael varmaan poimii teidät mukaan. Joo, ihan varmaan. Jos Misoura ja Rafael taistelee keskenään, niin se voittais. Mielenkiintoinen. Mä luulen, että Rafael, Misoura on kyllä aika niinku semmonen viljake, että se varmaan niinku jotenkin pystyisi sen niinku juonimaan, mutta toisaalta... Tässä, niin, no... Jokohan me alettais olla valmiita tämän aika. No niin, siellä se taas tulee. Joo. Melkein, no. Saadaanko me pyllyt takaisin sieltä jäähyltä? Sä sait sieluja, ehkä Rafael vei ne, mutta sä voit mennä hakemaan ne niitä. Voitte keskustella sitä Rafaelin kanssa. Ja ehkä vähän tapeilla, välttäkää kättä. Eikö? Tietenkään. Mut missä sä sitten ollut? Sä sanoit, että sä otit sen jäähylle, koska... No, siinä sopimuksessa, jonka sinä satuit lukemaan, siellä oli mainittu esimerkiksi se pyykkien hakeminen, joka oli paljon tärkeämpi tehtävä hänelle kuin joku cosplay-dessin järjestäminen. Elää. Siis Vylle oli koko tämän ajan pesemässä sun pyykkejä. Sä laitoit joksutit meitä sen sijasta. Juuri näin. Mutta te olette olleet ihania hölmöläisiä, niin minä ajattelin, että tähän voisitte vaikka tämän hoitaa, eikö niin? Ja niinhän te juuri teitte. Taidettiin molemmat heittää nolla saikissa tai jotain. Joo, voisipa unohtaa tämän? No jos sinä haluat unohtaa, no niin... en halua, joo ei. Mene sinä nyt jonnekin pois siitä. Voi nähdä. Pyörimästä. Ja taas. Joo, ei. Me ei voida kertoa tästä kenellekään. Meitä huiputettiin. Tiedätkö mikä? No. Meillä on nyt tässä semmonen ongelma, että Astario kerkesi jo... Me voidaan lahjoa se. Me nähtiin se yksi kaupunki, sillä oli se yksi niinku tosi herkullisen näköinen tyyppi. Mitä jos me mennään ja napataan se ja otetaan sitä veret ja lahjotaan Astario sillä. Se tykkää siitä. Tai sitten me kolkataan se. Joo, tää kuulostaa paljon paremmalta ajalta. Sun pitäis varmaan osata. Osaatko sä tää muistimenetysluetsuja, kun sä oot ollut Saarikossa? Mun täytyy ehkä vähän mietiskellä ja nukkua, mutta se voidaan varmaan järjestää ja sun pitää ehkä syödä lisää kenkiä, että pidetään tuo... Okei. Tuo kasassa, saat nämäkin kengät vaikka... No, heinä plus 2. Okei. Niistä kenkistä minä voin tehdä. No, jos mennään tuonne juonimaan. No niin, mennään sinne juonimaan ja Kiitokset osallistujille, olitte ihania. Kiitoksia yleisölle. Siellä oli yllätyksiä meillekin. Kiitos Drakoon, että saatiin tulla tänne taas. Me vähän jännitettiin, että tuleeko tänne ketään, kun siellä on se ihanat valitut lapset menossa, mutta salihan oli täynnä, ainakin melkein. Niin kiitos. Kiitos. Me olemme Deittiheittiöt. Kiitos yleisölle, kiitos tekniikalle, kiitos Dragonin ohjelmatiimille. Kiitos teille, että olitte katsomassa ja vietetään hauska sunnuntai. Kiitos.